Mä olin tosi pahoillaan, mutta oli miten oli, mutta... Me odotettiin! Me odotettiin kakkua. Niin paljon. Tuleeko se? No kyllä. Todistakaa nyt joku. Täällä olisi kaikki tykötarpeet. Missä on teidän rouvat? Missä ei? Rouvat on lähtenyt kotiin jo. Mä hain Vessaäkkiä ja Janna. PMMP plus taustajoukot. Rytmikorjaamo, backstake. Kiitos kaunis monista musiikillisista kohokohdista vuosien varrella. Odotellaan ja toivotaan, että joskus jonain vuonna tulisi se comeback. Seinäjoki 11.10. Ei. Sairasta. Mä haluan fotoa. Kolmas kerta, kun täällä on tämä Kyllä ne hyvin kuuluu. Mun tää Tito on. Joo. Me polkaisee. Ta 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 da. Ta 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 da. Ta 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 da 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 da. Ta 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 da. Ta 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 da. Ta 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 da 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 da.